Perussuomalaisten Joakim Vigeliuksen puheenvuorossa käsitellään lakialoitetta, joka tähtää suurimpien vaalilahjoitusten rajoittamiseen. Vigelius esittää, että on vaikea löytää hyviä syitä vastustaa tätä esitystä, sillä se parantaisi demokratian perustavanlaatuisia edellytyksiä. Hän korostaa, että vaalien toimivuuden kannalta on tärkeää, että myös vähävaraisemmilla yksilöillä on aito mahdollisuus menestyä. Vigeliuksen mukaan nykyyhteiskunnassa internet ja sosiaalinen media ovat madaltaneet osallistumisen kynnystä ja tuoneet demokratian lähemmäs ihmisiä. Erityisesti ne, joilla ei ole merkittävää varallisuutta tai pitkäaikaista poliittista kokemusta, voivat nykyään saavuttaa laajan näkyvyyden ilman suuria taloudellisia investointeja. Vigelius mainitsee, että sosiaalisen median avulla omien poliittisten näkemysten esittäminen ja osallistuminen yhteiskunnalliseen keskusteluun on mahdollista ilman suuria kustannuksia. Vaikka aloite rajoittaisi lahjoitusten enimmäismäärää, se ei estäisi ihmisiä lahjoittamasta toistensa kampanjoihin. Vigeliuksen mielestä tämä on hyvä asia, sillä yksityisrahoitus, mukaan lukien yksityishenkilöiden ja järjestöjen lahjoitukset, ovat edelleen tärkeä osa demokratiaa. Lahjoitukset mahdollistavat sen, että vaalit näkyvät katukuvassa ja mainoksissa, mikä puolestaan edistää demokraattista prosessia. Kuitenkin Vigelius peräänkuuluttaa tasapainoa. On kyse siitä, kuinka paljon valtaa yksittäiselle lahjoittajalle annetaan päättää, kuka ehdokas saa suurimman näkyvyyden. Hän näkee, että nykyiset järjestelmät luovat eroja varakkaiden ja vähävaraisempien ehdokkaiden välillä. Lakialoite olisi Vigeliuksen mielestä tapa tasoittaa näitä eroja ja varmistaa, että vaaleissa korostuvat rahallisen panoksen sijaan ehdokkaiden arvot, kyvykkyys ja osaaminen. Tärkeämpänä kuin rahan vaikutusvalta hän pitää sitä, että ehdokkaat voivat edustaa tuhansien äänestäjien mielipiteitä ja että heidän kykyjään ilmaista itseään arvostetaan. Vigelius päättää puheensa korostamalla, että lopulta vaaleissa tärkeintä on arvot, osaaminen ja kyky edustaa äänestäjiä, eivätkä rahan tuomat etuoikeudet. Jos, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, vaikea keksiä aidosti mitään kovin pätevää syytä vastustaa tällaisia esityksiä, joissa kaikista suurimpia lahjoitussummia nimenomaan karsittaisiin tai jollain tavalla rajoitettaisiin. On kuitenkin demokratian ihan perusedellytyksiä se, että myös sillä pienellä ja vähävaraisemmallakin yksilöllä olisi aitoja mahdollisuuksia menestyä vaaleissa. Toki tässä ajassa, jota me elämme, jossa internet ja sosiaalinen media on mahdollistanut yhä helpommin suuren tavoittavuuden yhä alati pienemmällä rahallisella satsauksella, se on tuonut demokratian lähemmäs ihmistä, myös ihmistä, joka ei välttämättä ole politiikassa kovin kokenut, joka ei ole välttämättä kovin iäkäs, jolle ei ole kerääntynyt vielä suurta varallisuutta. Internet, sosiaalinen media on mahdollistanut sen, että yhä laajempi joukko suomalaisia on politiikan tavoitettavissa ja voi myös omat poliittiset mielipiteensä ja näkemyksensä tuoda mukaan yhteiskunnalliseen keskusteluun hyvin pienellä kynnyksellä ilman, että mainospaikat pitää ostaa täyteen tuhansilla euroilla. Se onnistuu nyt ihan sosiaalisen median päivityksellä ilmaiseksi. Tämä aloitehan ei rajoittaisi millään tavalla sitä, että ihmiset edelleen lahjoittaisivat toisensa kampanjoihin. Se on edelleen hyvä asia, että meillä perustuvat ihmisten kampanjat paitsi omaan rahoitukseen, myös erilaisilta järjestöiltä saatavaan rahoitukseen, myös yksityishenkilöiltä saatavaan rahoitukseen. Kukaan ei sinänsä sitä vastusta, että rahaa kerätään vaalikampanjoihin, koska se myös edistää demokratiaa, että vaalit näkyvät katukuvassa, mainoksissa. Mutta kyse on siitä, että kuinka paljon valtaa annetaan yksittäiselle lahjoittajalle määrittää, kuka yksittäinen ehdokas saa suurimman mainospaikan verrattuna siihen ehkä vähävaraisempaan yksilöön, joka tahtoisi myös sanansa kuuluviin. Päinvastoin näkisin, että tällainen lakialoite nimenomaan tasaa niitä eroja, joita meillä on, tasaa niitä eroja, joita raha siihen tuo vaalien käymiseen ja toisaalta päätöksentekijöiden valintaan tähän saliin. Ja näkisin, että nimenomaan sillä on merkitystä, että rahan sijaan korostuisi vaaleissa arvot ja osaaminen, kyvykkyys, kyky ilmaista itseään ja toisaalta tuhansien äänestäjien mielipiteitä. Se on varmasti meille kaikille tässä salissa lopulta tärkeämpi arvo kuin rahan valta.